No niin, morjestaan tällainen rando. No niin. Tosiaan. CSGO Deathmatch ja 30 FPS. Jos just aina kun mä kuvaan, niin mun FPS tippuu 60-30. Tää ei oikeesti yhtään kiva. Tää on se syy, minkä takia mä en kuvaa komppia nykyään, koska jostain syystä mun FPS on niin saatana huono. Nykyään kun mä kuvaan. Mä en tiedä mistä se johtuu. Mä äsken yritin kuvata MP4 muodossa, että mun FPS oli alle 20 koko ajan. Vaihdoin takas aviin. Joo, tosiaan. Tulin vähän myöhässä nyt. Tai no, yritin kuvata heti, mutta kun paska tapahtui, niin tuo tyyppi. Äsken mulla meni ihan helvetin hyvin avikalla. Deathmatchissa. Nyt en kyllä voi sanoa samaa, koska... Jolo. Jaa. Saanko MPS:ssä? Kiitos. Niin. En taaskaan viikkonen tehnyt video, koska no. Mä yritin kuvaa 3 videoa jo. Mutta. Eka olisi ollut yhdestä demosta, mikä mulla on. Mutta koska demot ei tykkää jostain syystä, siksi mä tapon. Mä haluun tapon. Okei, ostetaan avikka. Ohi. Au. Niin. Aina kun niinku... Mä yritin spektaa itteeni. Vittu, kaikki tulee selkä. Aina kun mä heitin granaatin, se rupesi spektaamaan sitä granaattia, niin se rupesi itekseen spektaa jotain muuta, enkä mä voinut niinku enää spektata itteeni sen jälkeen. Sitä vaan ei niinku pystynyt vaihtamaan näistä sitä, ketä se spektasi. Se oli ihan perseestä. Sitten mä yritin kuvata yhdellä jollain servulla, mä tykkäsin siis servus ihan ok, se meni muuten hyvin, mutta kun mä kuvasin väärillä asetuksilla ja se lakas taas sillä, että äänet meni ihan eri tahtiin. Mistä mä luomun siitä, ja sitten äsken mä yritin puoli tuntia mennä jollekin serverille, mutta kaikki oli ihan juttuja. Eka mä yritin tai 20 minuuttia mennä jollekin venäläiselle afikkaservulle, mutta se latasi vain 20 minuuttia jotain turhaa. Niin sit mä en jaksanut odottaa ja mulla lagaa. Katsotaan jos tää auttais. Videoasetukset. Niin kun kuvatessa ei pidetä noita maksimilla noita grafiikka-asetuksia. Ja ihana lagi. Noniin. Okei. Okay. Lag is real, my friend. No, nosti se vähän mun FPS. No, kaikki tulee koko ajan. Ja kivaa. No, se hiukan. Nyt se on vakaa 29 FPS. No, tää on paljon siedettävämpi jo. Ja miten tosta voi ampua ohi? 64 tikkiset servut. Kaaben. Fix. Ja vittu. Pup. Pup. Osuisinkohan mä tuo oma. Kukli? Kukli Backman? No. Kukli Backman. Oi helvet. No, mä en saa ketään tapettua, kaikkialta tulee, koko ajan tulee miljoonasta suunnasta porukkaa. Mulla on 4-11 statsit, ei oo kauhean kiva. Saisinko mä nyt pelata rauhassa edes hetken? Ja tekstuurit puhua. Te ette ammu mua nyt. Please. Se kun FPS on puolet normaalista, niin se vähän vaikeuttaa. Sen takia mä en kuvaa komppia. Koska mä en pysty pelaamaan komppia 30 fps. Ainakaan sillain, että mä voisin tehdäkin jotain. Ja nyt mä painan vähän skeetä. Oli vörtti ottaa bisoni. Jolo. No mä nyt kauheasti ehdi kyllä tässä nää höpisee. Mä ajattelin vaan yhden deathmatchin tehdä, kun niinku koko ajan, siis ei oo vaan motia kuvata, koska se fucking lagi tulee aina, se kuva ja video menee ihan eri ajassa, niin siksi ei oikein motia kuvata. Ymmärrätte varmaan. Mä yritän nyt saada Glasarinkin ladattua jossain kohtaa taas mun koneelle. Tää menee ihan päin vittua. Saisinko mä tapon, please? Lag!
Tää laki on niin perseestä oikeesti. En mä pysty osumaan mihinkään tällä 30 fps. Ei näitä on miljoonat. No. Voitko pysyä hetken paikallas? Moti. Moti.making lakkasi juuri toimimasta. Tuo on joku. Näin sen jalan ja sieltä tulee joku. Ja tuolta mä en saa tappua. Tää menee ihan päin helvettiin. Bison! Ja sit se tulee selkään. Mä haluaisin mun koodeen. Voitko nyt mennä vittuun mun selästä, please? Ja tää lagi! Tää lagi! Oikeesti. Tää lagaa enemmän kuin peruna. Ja sit nää tulee koko ajan, joku tulee selkään tai jostain. Niin. Ja mä ammun ohi. Oikeesti. 9.20. 21! Miten mulla noin monta kuolemaa? What? Mitä? Niin, eikä mulla oikeastaan ollut mitään kauhean erikoista sanottavaa. Mä oon hypessä, koska opettajat se movie julkaistaan ehkä pian. Ne, jotka... Apua! Se oli oma. Mä legshottasin sen! Näin kun sit lens verta. Tai no. 64 tikkiset serverit, ei siihen välttämättä. Voitko nyt mennä helvettiin? Please. Haluaisin olla kuolematta. Siis mä en oikeesti pysty pelaamaan tällä lagin määrällä. Pitää alentaa grafiikka-asetukset, kaikki asetukset johonkin pienimpään mahdolliseen. Whoop. Whoop. Sitten kun mä sain Clash of Clansin ladattua, niin sitten mä voin vähän selitä siitä sen enemmän. Hyvä. Ja oma pöllitapa. Ihanaa näin 13.22 Deathmatchissa. Äsken se oli 23.22 äskeisessä pelissä. Mä en oikeesti pysty pelaamaan tän lagin takia. En osu mihinkään. Siis tää lagaa enemmän kuin peruna. Pelais perunalla. Joo, tuu vaan selkää, ei kiinnosta. Vedin äskeisessä Deathmatchissa 5K Novalla. Mut kun tää lagi, oikeesti tässä menee moti. Mä seison nyt vaan tässä ja... Voitko nyt kuolla? Kiitos. Ja sä tuut, joo. Tuuppa rokkaamaan sieltä, joo. Tää oikeesti tää lagi. Tää on AK nyt käteen. Tuolla on joku. Ei oo enää. Paskaa. Mutta ehkä huomaatte, multa alkaa mennä moti tässä, kun tää lagaa niin paljon. Joo, tulkaa joka suunnasta. Missä se tyyppi on? Se oli tässä äsken. Nova on kova. Mene sinäkin nyt sitä vittua. Joho, legit. Kattokaa tätä. Onko se vaan mä vai lakaako toikin teksti? Siis kaikki tekstuurit lakaa. Tai pukaa. No se oli siinä. Oi. Ärtynyt video, koska moti. No jaa. Kiitos erittäin paljon muuten. Nämä statsit. Näis toisinpäin, jos mulla olisi isompi FPS kuin 3. Joo. Mulla ei oo kavereita. Olisin jo saanut DMG ennen 200 voittoa, mutta overpass. Tietää. Joo, mä yritän nyt saada ryhdistäytyä ja saada videot, mutta kuten huomaatte, tämän lagin takia mä en voi kuvata. Mulla on lopyssakin nyt tässä
menussakin 30 fps tällä hetkellä. Normaalisti se on jotain 200. Tai no ei sillä ole mitään väliä tässä kohtaa, mikä se FPS on silti. Ja niin, silloin. Mä yritän joskus katsoa mitä paskaa. Ootteko muuten... Aiotteko katsoa tätä turnausta? Mä nyt en oo mikään rupee... Mä en tykkää näitä pikkejä laittaa tai näitä, mutta... Aion katsoa aika paljon sitä keskiviikosta kai sunnuntaihinko asti. Mahtavaa. Harmi, että nyt ei oo syysloma, koska sit olisi voinut vaan niinku istua koko päivän tossa olohuoneessa ja katsella telkasta näitä otteluita. Mut jes, kiitos yli 300 tilaajaa, no, niin oli. Mut silloin kun mä tein sen viime videon viikko sitten, siinä oli kai kun mä tein 300 tilan spessu oli 308 tilaa ja silloin kun mä tein sen toisen oli kai 306, nyt on 324. Ei huono. Mä nousee 8 joka videon myötä. Kiitos oikeesti tosi paljon kaikille ja mä yritän ratkaista tämän lagiongelma. Mä oon muuten ruvennut käyttää myös TeamSpeakia tässä lähiaikoina. Ei tarvi enää olla Skypen kanssa kun hirveät ongelmat, kun hostilta kaatuu netti ja koko puhelu sammuu. Hävitään runi sen takia, ettei voi kommunikoida kunnolla, koska in-game chat ja tälleen. No, nyt sekin asia hoidossa. Mä yritän tutkia mikä vittu tätä lagia vaivaa. Kiitos kaikille, katsotaan videon, toivottavasti videon tehtyä. Muistakaa toki tykätä, tilata ja kommentoida. Se on täältä sitten moro.